menee koko ajan päälle, kun se on jossain 20%. No 30 nyt. Kun on 20 veiviä. Mun vaan ärsyttää toi, kun olin kysymässä siitä vitu... Sanot joku 3 vai... Joo, tää menee ihan just läpi tää leveli muutenkin. Minne mun kylpää? Tosi ikävä käytöstä. Aina oikeesti tosi ikävä käytöstä. No nyt se menee kohta. Otella. Ei vaan. Se räkti se. Mut räkti. Ai. Ammu pippeli. Mun huoneeseen tulee kun on kärpäsiä ja ne niinku... Vittu respaavana. Maahanmuuttajan jamala syö kärpäsen. Ootko muuten huomannut miten paljon sellaisia mustia pikkukärpäsiä on täällä? Mä en oo ikinä nähnyt niitä niin paljon johtaa, nyt niitä on tosi paljon. Ei oo todellista, mä vedin tän practicessa. Mä haisen niin paskaa. Tää lasketaan niin. Joo, tää on kun random paskaa, nyt varmaan klippi kuulostaa kivalta. Ei se haittaa.